Ei tullut Jani Halme. Lauri Domnik on mun nimi, piti lukea tuossa screenillä, mutta ei lue. Tulin muistuttelemaan muutamista asioista. Äsken kuultiin vaikuttava esitys siitä, miten muisti on rahaa ja miten me äänellä pystytään sinne hienosti pelaamaan. Nämä on kaikki meille tuttuja asioita. Tässä on asioita, mitä käytiin jo äskeisessä esityksessä läpi. Luovuuden tehosta, siitä kuinka korkealaatuinen luova työ tuottaa huomattavasti enemmän, vaikka käytössä olisi sama budjetti, sama tavoittavuus. Se, kuinka tunteisiin vetoamalla me pystytään rakentamaan vahvempia brändejä, pystytään tuottamaan parempia tuloksia meidän kampanjoilla silloin, kun me huomioidaan se tunnepuoli siellä. Ja se, kuinka luovan työn laatu selittää lähestulkoon puolet siitä, että miten meidän myynti voi, miten meidän kampanjat menestyy. Ei käynyt myöskään epäselväksi Steven puheenvuorossa se, että äänellä on näihin kaikkiin ihan valtava merkitys. Äänellä ohitetaan kaikki mahdollinen rationaalinen ajattelu. Se ohittaa upeasti meidän kaikki vastaanväittelysuodattimet. Me painetaan suoraan meidän limbiseen järjestelmään, missä syntyy tämä theater of mind-ilmiö. Henkilökohtainen, intiimi, rikas, unohtumaton. Tutkimukset kertovat, että audiomainonta jättää yhtä todennäköisesti pitkäkestoisen vaikuttavuuden kuin TV-mainonta ja että audio voittaa visuaalisen median muistijäljen brändin tunnistamisen ja brändipreferenssin rakentamisessa. Ja tutut äänet ylläpitää brändiä ja sen tunnistamista silloinkin, kun visuaalinen huomio on matalalla. Muutamia konkreettisia vinkkejä tähän liittyen. Okei, nyt mä tiedän tämän, no mites mä hyödynnän tätä tietoa nyt sitten arjessani? Ei ole väärin lähteä suunnittelemaan audio edellä. Se on vähän vastoin kaikkea sitä, mitä meillä on ehkä opetettu. Ensin mietit sitä, että miltä se näyttää ja sitten myöhemmin lisätään se ääni. Mitäs jos me flipataan tämä asetelma välillä toisinpäin? Sisällytetään heti briefiin myöskin ne KPIt sille äänelle. Mitä tällä pitäisi saada aikaan? Ja sitten kysytään, että miten mä ratkaisen tämän ongelman äänellä. Eikä niin, että mihin kohtaan lisätään sitä ääntä. Panostetaan siihen pitkäjänteiseen tekemiseen totta kai ja luodaan brändille niitä erottuvia omia ääni-identiteettejä. Sielläkin vähän tutkimustietoa siitä, kuinka tehokkaasti ne toimii. Pari vinkkiä vielä. Optimoidaan siihen kontekstiin. Steve otti myös kantaa tähän. Esimerkkinä tästä System 1, System 2 ajattelusta se, että käytetään korkean huomion kanavia, esimerkiksi massamedioita, radio, digiaudiota, siihen tarinan kerrontaan, siihen brändin rakentamiseen ja matalamman huomion kanavia, esimerkiksi retail-audio, kauppaympäristöt, muistuttavia niihin taktisiin viesteihin, silloin kun me ollaan oikeasti sen konkreettisen ostopäätöksen äärellä. Ja sitten tärkeä, mikä Steveltä kanssa tuli, että mitataan oikeita asioita. On hirveän helppoa mitata niitä asioita, mitä me saadaan helposti ruudulle näkyviin, niitä klikkejä, impressioita. Mutta mitä jos me mitattaisiin sen sijaan mielikuvia, piileviä mieleyhtymiä, brändimielikuvan muutosta, mainonnan jättämää muistijälkeen. Mä uskon, että silloin me mitataan niitä oikeita asioita. Kuten alla sanotaan, kun ääni on osa brändin hallintaa alusta alkaen, syntyy lopputuloksena parempaa mainontaa ja tehokkaammat mediainvestoinnit. Tällä viikolla selailin, tai en edes selailu, vaan sukelsin ja tutkin Suomen top 200 mainostajia. Ja katsoin, että ketä siellä listalla on ja minkälaista ääntä he mainonnassaan käyttää. Mulle selvisi siinä matkan varrella, että 2/3 näistä brändeistä on korville täysin anonyymejä. Kun me riisutaan näiltä brändeiltä kaikki nähtävät asiat, niin kukaan ei tunnista niitä. Johtuen siitä, että näillä brändeillä ei ole käytössään minkään näköisiä omia äänielementtejä, millä me kutkutellaan niitä korvia. 34% käyttää tämmöisiä.
Tässä on tapahtunut onneksi positiivista muutosta. Viime vuosina mä katsoin 4 vuotta sitten top 100 mainostajia ja 4 vuodessa top 100 mainostajissa tämä on kasvanut 5%. Mutta se kasvu on vielä aika hidasta ja oli itse asiassa tosi mielenkiintoista, että se kaikista suurin kasvu siinä oman äänen hyödyntämisessä ja oman äänen käyttöönotossa on tapahtunut nimenomaan vähän pienemmissä mainostajissa. Siellä on niin kuin todella selkeästi oivallettu se äänen vaikutus ja sen voima, mutta mulla heräsi niinku kysymys siitä, että luotetaanko me niinku isoina brändeinä liikaa jopa siihen meidän suuruuteen ja siihen, että no kyllähän me nyt ollaan tunnettu, että ei me tarvita välttämättä tuommoista. Kyllä tarvitaan ja senpä takia me otetaan tämmöinen uusi ohjelmaosio tänne korjaamolle, jossa lähdetään kasvattamaan konkreettisesti näitä prosenttilukuja. Et ensi kerralla kun me nähdään, niin tuossa ei enää lue 66%, vaan siinä lukee ehkä enää 65%, tai sitten jos muukin innostuu, niin sit se on vielä pienempi tuo luku. Olen itse nimennyt tämän ohjelmaosion ihan hatusta Sounds Like. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että me tullaan luomaan ääni-identiteetti jollekin brändille ja me tullaan seuraamaan sen tuloksia näissä tilaisuuksissa. Tämä ääni-identiteetti tulee sisältämään esimerkiksi äänilogon, brändimusiikkia, äänimaisemaa, vähän samahenkistä ehkä mitä me täällä tällä hetkellä kuullaan taustalla, puhelinoptimoidut versiot musiikista ja logosta, joita tullaan käyttämään asiakaspalvelussa, erilaisia fanfaareja tilaisuuksiin, tietenkin audio-ohjeistukset, ihan niin kuin tarvitaan ne visuaalisetkin ohjeistukset. Mennään myöskin ihan sinne mainontaan, funtsitaan sitä audiomainonnan konseptia, mahdollista taustamusiikkisuunnittelua ja niin edelleen. En mä tiedä vielä, mitä kaikkea tämä pitää sisällään. Aika näyttää, koska me ei olla edes vielä aloitettu tätä yhteistä matkaa. Mutta totta kai näiden konkreettisten äänielementtien lisäksi me tullaan tutkimaan, tehdään mielikuvatutkimusta tälle valmiille ääni-identiteetille, kun se on olemassa. Tehdään jälkimittaustutkimuksia kaikille audiokampanjoille, joissa se uusi ääni on käytössä. Ja sitten mennään myös sinne tiloihin. Katsotaan, että mitä esimerkiksi äänimaisemoinnilla pystytään saamaan aikaan tiloissa. Saadaanko me asiakasviipymää kenties kasvatettua, pystytäänkö me vaikuttamaan asiakkaiden keskiostoihin ja niin edelleen. Ja niin kuin mä sanoin, me seuraillaan tätä täällä. Te saatte olla mukana tässä matkassa ihan tästä ensimmäisestä hetkestä alkaen. Ensi kerralla me kuunnellaan valmista ääni-identiteettiä. Siitä seuraavalla kerralla meillä on ollut jo 5 vuotta kovaa ajoa. Katsotaan ensimmäisiä tuloksia esimerkiksi näistä tilaäänitutkimuksista ja mahdollisista kampanjoista, joita on ollut. Ja sitten jatketaan sitä seuraamista. Et ei jätetä tätä vaan siihen ensimmäiseen, vaan katsotaan koko ajan matkan varrella vähän, että mitä tällä oikeasti ollaan saatu aikaiseksi. Kelle sitten tehdään? Koska me halutaan tehdä tämä mahdollisimman isosti, niin että me pystytään kattamaan mahdollisimman paljon eri asiakaskohtaamisia. Suomessa brändit, joilla näitä kohtaamisia on näin paljon kuin tällä firmalla on aika vähän. Meillä on rajallinen määrä yrityksiä, jotka mainostaa telkkarissa, radiossa, sosiaalisessa mediassa, joilla on puhelinpalvelu, mobiilisovellus, omia tapahtumia, messuja, myymälöitä, ravintoloita ja niin edelleen. Ja siksipä on suuri ilo, että yksi sellainen, jolta nämä kaikki löytyy, on päättänyt lähteä tähän mukaan ja vielä suostunut siihen, että tämä kaikki tehdään tosi avoimesti ja tosi julkisesti. Joten mä haluan toivottaa lavalle tervetulleeksi mun kanssa markkinointipäällikkö Joonas Toivosen Viking Lineilta. Tervetuloa. Hän oli tuolla salin takana, niin kestää hetken tulla. Pidemmät aplodit tarvitaan. Hei, virallinen kättely. Moro. Kiva, kun oot täällä. Ensinnäkin, sä et tiedä yhtään, mitä on tulossa. Enkä tiedä mäkään. Jännittääkö? No siis tälleen turkulaisena, niin Helsingissä aina isossa maailmassa hiukan jännittää, mutta tämä projekti, niin ei oikeastaan. Ammattilaisten käsissä, niin mun mielestä on aika stressitön tehdä kuitenkin työtä. Mahtavaa. Viking Line on valmiiksi tosi iso brändi, tosi tunnettu brändi. En tiedä tarkkoja lukuja, koska ei olla vielä päästy niitä yhdessä tonkimaan, mutta mä uskallan väittää, että valtaosa suomalaisista tuntee Viking Linein vähintäänkin autettuna. Mitä te toivotte, että valmiiksi isolle brändille tapahtuu? Että mitä se ääni
voisi saada aikaan? No niin kuin sä sanoit, niin meillä on tunnettuus on tosi hyvällä tasolla. Mutta kilpailu yleisön huomiosta, niin se on koko ajan koventunut vuosi vuodelta. Me uskotaan, että tämän äänen kautta me pystytään luomaan niin kuin vielä vahvempaa brändimielikuvaa, joka ajaa meillä nimenomaan preferenssiin. Et etenkin sellaisissa niin kuin, haasteellisissa segmenteissä, jotka ei välttämättä lähde liikkeelle niin herkästi taktisen viestinnän pohjalta. Ja sitten me uskotaan myöskin siihen, että uskotaan myöskin siihen, että me pystytään sitten sillä luomaan tämän äänen kautta semmoinen brändikokemus, mikä on yhtenäisempi ja entistä vahvempi aina niin kuin myynnistä ja markkinoinnista sen terminaalin kautta sinne alukselle ja asiakaspalveluun asti. Mitä te toivoisitte, että tuleva ääni sitten kertoisi suurelle yleisölle Viking Linesta? No me ollaan lähtökohtaisesti hintansa arvoisin Itämerellä. Ja sitten taas se ei aina tarkoita suoraan halvinta, mutta se tarkoittaa aina laadukasta ja se tarkoittaa aina iloista. Ilo. Joo. Ilo ja laatu. Ilo ja laatu. Eli olipa kyse sitten niin kuin palvelusta, ostoksista, ruuasta, viihteestä, niin noin 2 asiaa, eli se ilo ja laatu, niin ne näkyy siellä aluksilla. Ja sen pitäisi sitä varten kuulua myöskin siinä brändissä. Ja niin. Mä luulen, Joonas, että me pystytään 2 asiaan ainakin vastaamaan äänellä. Toki. Unohtamatta sitten myöskään merta ja Suomen kauniin saaristoa. No sepä. Kun me puolen vuoden päästä ollaan taas tässä samassa paikassa, samalla lavalla, ja me paljastetaan ensimmäistä kertaa yleisölle, miltä Viking Line nyt sitten tulee kuulostamaan, niin mitä sä toivoisit, että nämä ihmiset täällä ja tuolla striimin päässä kokis ensimmäisenä? Onko se joku yllätys tai jotenkin tuttuuden tunne vai jotain ihan muuta? Ihastusta ja sit sitä iloa. Eli mä niin kun semmoista kokemusta, minkä sä saat esimerkiksi siinä kohtaa, kun sä pitkästä aikaa tapaat jonkun vanhan hyvän ystävän tai sun oma lapsi tekee ekaa kertaa jotain ihan niin upeata ja mahtavaa, niin semmoista fiilistä. No mikä olisi sitten se kaikista pahin mahdollinen ääni, mitä ei missään nimessä pitäisi yhdistää viikkariin? Mun karaoke-versiointini Celine Dionin Heart Will Go Onista on aika paha. Karaoke on mahtavaa, mutta mä en ole vaan meidän brändiäämini. Hei, me nähdään puolen vuoden päästä ja sitten me katsotaan, että mitä me ollaan saatu aikaan. Me vähän ehkä kysellään Joonakselta vielä lisää tietoa, että mitä kaikkea me nyt sitten ollaan lähdössä tekemään. Laatu ja ilo mainittu, listalta pois Joonaksen versio Celine Dionista karaokena. Mutta tästä se työ alkaa ja puolen vuoden päästä me jatketaan. Kiitos. Kiitos.